Asiakkaan hiuksissa lähtötilanteessa on noin 2 kuukauden tyvikasvu. Hiuksen oma tummuusaste on noin 7-8. Sekoitetaan 7 Hair Blond Powder jauhetta 80 grammaa, Blond Booster kehitettä 120 grammaa, Cool Shot hoitoainetta 40 grammaa ja Cool Mixer pigmenttiä noin reilu 15 cm kuppiin. Sekoita värimassa huolellisesti. Helpottaaksesi värimassan levitystä tee ensin ristijako ja aloita värimassan levittäminen tyvestä. Kun värimassa on vaikuttanut tyvessä noin 10 minuuttia, voidaan alkaa levittää värimassa latvaa. Lisää jäljellä olevaan värimassaan Cool Booster kehitettä sekä Cool Shot hoitoainetta. Aloitetaan värimassan levittäminen latvaan takaosasta. Kampaa voi käyttää kevyesti apuna levityksessä. 35 minuutin jälkeen värimassan levityksen aloittamisesta siirrytään pesupaikalle. Emulkoi hiukset huolellisesti. Hiukset pestään Silver Shot shampoolla. Levitetään Cool Shot hoitoainetta runsaasti. Huuhdellaan huolellisesti.